Hei, parallaan taas kaikissa on TCP täällä ja tervetuloa uuden pelikokeilun pariin. Sain tämän pelikoodin tuolta Keymailerilta Camping Vlog Simulator 2024. Ei mitään käsitystä, mitä tässä pelissä pitää tehdä, minkälainen peli tämä on. Yhden kerran kokeilu, eli no, ehkä sitten pieni haju, mutta ei mitään suurta. Mä luulen, että tämä on semmoisen pienemmän studion peli, Teifun Tunaa. Developerit Artion Fluxinate Studio ja Musiik Ismail Eren. Mä luulen, että tää on semmonen vähän niinku hyvän mielen peli myöskin. Semmonen chilli. Vähän vaan tutkaillaan paikkoja ja mennään. Lähdetään katsomaan vähän, miltä tää peli näyttää. Tässä on tällä hetkellä valittavana kaksi eri leveliä, mitä voit pelata. Between the Trees, an exciting level where you will be will playing among the trees. Ja By the Lake, play with a peaceful lakeside experience. Ja mä tota lakesidea kokeilin. Mennään tänne Between the Trees, katsotaan miltä se näyttää. No niin, ja pelihän on visuaalisesti, jos tälleen näin niin kuin voisi ajatella, niin ihan ok. Ok näköinen, tuolla näkyy pyörivä joku juttu, pitkin tietä, en tiedä mikä. Täälläkin on näköjään tämmönen järvimaisema, tai tommonen lampi tuolla, jokijoen törmä. Että me ei viimeksi oltu sitten tuolla toisella puolella vaan, nyt ollaan vaan ihan eri spotissa. Main questi näkyy tuossa, on aina tuossa ruudulla, sitten side questit, ja näistä kaikista saa ilmeisestikin rahaa. Okei, täällä on camping site. Mä en vielä ihan päässyt perille siitä, että no, täällä on kameralle mahdollisia paikkoja on kolme. Eli me ollaan vähän niinku semmosia vloggaajia, jotka menee tänne luontoon ja ottaa sitten kuvia tai videoa ja tekee juttuja. Mä luulisin, että tonne päin ehkä ei kannata laittaa sitä kameraa. Tää voisi olla aika, no se kuvaa tässä tuota puuta. Siellä jotain, no, ehkä me tänne laitetaan, voisi olla hyvää. Place, drop, noin. Hyvä. Pitch your tent in the camping site. Kokeillaan tässä, jos me saataisiin vähän side questeja teillekin tehtyä. Se, minkä mä huomasin, niin tää on vähän tämmönen yksinkertainen tää peli. Eli sä et voi ottaa kuin yhden asian käteen kerrallaan. Tähänkään se nyt ei kerro, mihin se haluu ton teltan laittaa. Ehkä mä luulisin, että voisi olla johonkin tähän keskelle. Että jos me ropataan se tähän. Hold set up. Should be fine, better place to set up. Okei, okay, eli ei ole toi hyvä. No saataisko me sitä. No tää on se camping site kumminkin. No saadaanko me se tänne? Jos me droppaan, jos mä otan nytten. Onnistuuko tänne? Joo, ja sit se avaa se. Okei, okay, eli me pystytään. Ja onko R-stä rotate? Ei. Hiiren rullasta? Ei. Aa, hiiren kakkosnapilla saadaan vähän käännettyä. Okei, okay, laitetaan se tohon. Ei kyllä laittanut ollenkaan siihen, mihin minä ajattelin sen laitettavan. No, se nyt on siinä se meidän teltta. Place your sleeping bag. Sleeping bag löytyy tältä autosta, kun me avataan takakontti. Siellä on sleeping bag. Noin. Ja liikkeet on tässä pelissä myöskin vähän tämmöiset, että tosi hitaasti mennään eteenpäin. Ja mitä sitten? Set up your cooking tool. Cooking tool on kans täällä. Tämänkin tiedän, koska sen kerran kokeilin. Saanko me se tähän johonkin? Sitten jos mä painan, että droppaa tuohon, niin se droppaa ihan eri paikkaan. No, ei se haittaa. Me laitetaan se olla tossa noin. Hyvä. Place some wood in cooking tool and light it. Mutta haluaisin ehkä tohon nyt edelleen sen meidän keittojutun laittaa tohon roikkumaan. Noin. Place. Sitten meidän pitää lähteä. Mitä? Place. Place. Okei, ei sitten. Tällä kertaa se laitetaan se takaisin tuonne. Lähetään etsiä puuta. Puuta löytyy täältä metsästä ja metsästä. Oho, tää tapahtuu.
Metsästä löytyy myös muita juttuja, jos sieniä kerätään. Pystytäänkö me... Okei. Niin ne sienet menee, jos mä niitä kerään. Kun mä tekee niistä sienikeittoa. Täällä on tommosia jotain värikkäitä kohtia. Täällä on jotakin. Jotakin eteen juttuja. Ehkä noita haluta kerätä. Olisinko mä nyt lisää sieniä? Haluan kerätä sieniä. Ja sitten täällä on puuta. En voi kerätä. Apua. Miksi mä en pääse eteenpäin? Mä en voi liikkua pidemmälle vissiin tonne metsään. Joo. Tulee kartan reuna vissiin vastaan. Okei. Okay. Tuosta voidaan kerätä puuta. Viedä se tuonne. Meidän jutskaan. Place wood. Okei, okei. Ja meidän puu hävisi, kun minä... Joo, selvä. Yritetäänpä uudestaan. F:stä meillä on flashlightti. Saadaan valot. Yritetään etsiä puuta. Pystynkö me nuo ottaa? En. Tuolta? Ei. En pysty näitäkään keräämään. Täällä? Ei. Puuta on paljon täällä, mutta en voi kerätä mitään näistä. Täällä menee myös... Tää on tommonen puurunko. Tuolla näkyy... En tiedä... Onko täällä joku koski? Voi olla. Musiikkia tai ääniä ehkä pitäisi vähän ottaa kovemmalle, niin tässä saataisiin jotakin tämmöistä ambienttia myöskin tähän tutkailuun. Varmaan ihan hyvä potsku tällä. No nyt tosta voidaan ottaa puuta. Viedään sitä nyt tonne ja yritetään saada se meidän notski syttymään. Tälle välilyönnistä kun hyppii, niin sitten menee vähän nopeampaa. Placewood. Noin. Cook some food and eat. Olisi seuraava työ. Ja mä ajattelin, että mä kumminkin halusin katsoa, että mä löydän niitä sieniä lisää. Täältä. Voisiko mennä toiselle puolelle? Mitä sieltä löytyy? Voisiko mä ottaa tuon lampun mukaan? Hold an open light. Mä laittan sen maahan. Okay. Noniin. Hyvin ne pystyy siihen. Löytyykö täältä lisää sieniä? Mä haluaisin tietää, että paljonko mä saan lisää rahaa sitten, kun mä kerään 5 sientä. Täällä on tämmösiä niinku valaistuja kohtia. Ei mitään hajua, mitä nää on. Ja ei oo mitään hajua mulla tästä pelistä, että onko tähän tulossa niinku jotain lisää. Parannusta, saadaan lisää puuta. Viedään lisää puuta sinne meidän nuotiopaikalle. Katsotaan minkälainen notski me saadaan sytytettyä. Ja välilyönnillä kun painaa, niin päästään nopeampaa selkeästi hyödyntää. Placewood. Noniin. Ei sitten fire. Noin. Siihen tulee semmonen nuotio. Annetaan sen siellä ritistä. Me yritetään etsiä vieläkin sieniä lisää. Ei, kun mä olin menossa toiseen suuntaan. Tuolla. Näin. Kerätään. Montako me tarvitaan vielä? 2. Collect 10 garbage. Garbage. Eli noita roskia voidaan kerätä täällä myöskin. Siivota tätä luontoa, kun joku on heitellyt tänne roskia. Roskia, niin saatais vähän siistimmäksi. Yhden sienen, kun minä löydän jostain vielä, niin siitä saadaan bonusta. Saatais lisää puutavaraa kans. Tuolla meidän nuotio rätisee ja ritisee. Mistäs me löydettäis? 1 kappale sieniä. Tänne päin pääsee pidemmälle. Yhdestä kohtaa ei päästy läpi. No tonne päin ei päästäkään enää. Ei päästä pidemmälle. Okei. Okay. Täältä löytyy. En kyllä uskaltaisi yksin olla tämmössä pimeässä metsässä.
pyörimässä. Noin, rinne. Ei päästä sinne. Mistä me löydettäisiin se yksi sieinen pahanen? Mä en ole vielä niin kuin tosiaan hiffannut, että onko tämä peli vähän niin kuin vielä kehitys, vai ehkä tämä on vielä vähän kehitysvaiheessa. Mikä tässä tällä, niin kuin tällä vloggaamisella tässä pelissä on? Tuolla on se sieni, mitä me halutaan. Sieltä. Noin, nyt me saatiin sienet kerättyä. Mennään nyt kokkaamaan sitä sapuskaa. Eli nyt me otetaan tuo pannu. Saadaanko se pannu tänne roikkumaan? Noin. Sitten meillä oli, autossa oli myöskin ruokaa. Ruokaa täällä, Jos me laitetaan se, noin. Polttu, pick it up. En ihan vielä, otetaan tuolta tuoli. Ja mennään nyt tähän näin istumaan. Tää on nyt, että se pitää aina droppaa ja sit sen voi vasta asetella. Voidaanko me pistää tohon noin tuolia? Nytten vähäksi aikaa istua ja ihmetellä. Joo, en siis oo sillä lailla kärryillä, että mitä kaikkea tässä pitää tehdä. Me saadaan kumminkin pois noit sidequestit tosta ja questit muutenkin. Näen tästä skiialta, millä ajellaan. Vähän tosta keulasta päätellen. Tiedän siitä, kun itsellä on sen merkkinen auto. Mutta en tosiaan niinku vlogkausjuttu, en oo niinku hiffannut, mikä tässä. Tänne tullaan vaan ja laitetaan kamera paikalleen. Ja sit kerätään puuta ja laitetaan nuotio pystyyn ja nukutaan teltassa. Nukutaan teltassa ja toki päästään tutkimaan juttuja. Nyt alkaa olla niinku ruoka valmista, otetaan ruoka. Näyttää herkulliselta. Ja voidaan siinä sit sapuuskoida. Ruoka pois. Joku takeaway potti se oli. Noin. Ja meidän pannukin hävyy siitä samalla. Tässä meidän questit sanoo. Sitten se käskee nukkua teltassa seuraavaksi. Make a big fire. Stay up until midnight. Eli make something to drink. Cook some meat. Meillä olisi tuolla olisi kyllä pannu kanssa. Me voitaisiin kettää vaikka kahvit. Kahvit tuossa notskilla. Katsotaan mitä se sanoo, jos me laitetaan se pannu tohon noin. Joo. Meillä pick up ja laitetaan se pannu tohon noin. Noin. Sinne pitää nyt varmaan laittaa jotakin. Onks meillä joku vesipullo täällä tai jotakin? Ei. Autossakaan ei oo mitään. Miten me saadaan sinne jotakin juomista? Meillä ei oo mitään. Ahaa, se katoo itsestään tekee. Okei. Okay. Hold to take. Nyt oli Magic Pan. Se teki itsestään tuommoista kaakauta varmaan. Noin. Juodaan vielä. Eikö se lopu ikinä toimi? Noin, loppu, juu. Okei. Okay. Pitäisikö... Me halutaan puoleen yöhön valvoa. 2 tuntia vielä. Pitäisikö meidän kerätä niitä roskia vähän sen tätä pois? Täältä löytyy lisää roskaa. Onkohan näitä... Nyt kuuluu joku susi tai pölle huili tuolla jo. Mutta kuten sanottua, en kyllä yksin uskaltaisi olla tämmöisessä paikassa. Tiedä mitä täällä tapahtuu. Muu villipedot tulee ja syö poskeensa. Joo, mielenkiintoinen. Siis niinku visuaaliselta ilmeltään ihan ok peli. Vähän ehkä tönkkötää niinku liikkuvuus. Ja just tää, että niinku mikä tässä on se main juttu tässä pelissä. Mitä tässä niinku, mikä tää juttu on. Tähän niinku samaan peliin on laitettu tavallaan 2 peliä. Tää on tämmönen camping. Niin kuin
campingi ja sitten tuo vloggaus, eli sä pistät kameran tonne noin ja sit sä mukaan oot niinku oot täällä niinku retkellä. Onkohan nyt joku talvikausi, tuntuu että jäätyy VDR-reona. Aika kivan näköinen taivas, kattokaas tota. On tehty. Ei ihan niinku realistisemman näköinen, mutta ihan joo. Varmaan jos tätä peliä niin kuin paranneltaisi, vietäisi vähän eteenpäin, niin varmaan tästä tulisi niin kuin ihan ok. Tuolla näkyy niitä roskia. Käydään katsomassa, saadaanko me kerättyä vielä lisää. Meillä on tässä sen puoleen yhden, mihin kun valvotaan, niin sieltä saatiin joku bonaari. Tuolta vielä vähän roskaa ja tuolta vielä vähän roskaa ja oliko jossain muualla vielä. Päästäänkö täältä? Me päästään menemään veteen ja sen toiselle puolelle. Tätä pidemmälle ei tuonne päästä. Tänne päästään vähäsen. Päästäänkö tästä tuonne ylös? Ei päästä. Loppuu alue kesken. No, täällä olisi ollut siltakin meitä varten. Mut meillä on roskat kerätty, meillä on puoli tuntia. Big Fire voitaisiin tehdä vielä. Onko täällä nyt, saadaanko me jostain lisää puuta? Nää tästä semmoiselta pick up, joo. Ja hyppään tästä aina yli. Tää on Big Fire. No niin, Big Firekin saatiin. Stay up until midnight on viimeinen. Mikä on. Ja se tulee ihan kohta ja sit me mennään nuttusimaan tuonne meidän telttaan ja jee. Se kuvaa näköjään. Kuvaakohan se? No, en tiedä mitä se kuvaa. Meidän toimija varmaan täällä, mutta katsotaan kun toi yö saapuu keskiyhä noin. Kaikki muut paitsi cook some meat. Sitä ei saatu. Mennään nukkumaan. Do you want to sleep? Yes. Ja hyvää huomenta kaikki. Kello 8 aamulla, kirkas taivas. Vähän tommonen utuune on. Oli hyvä yö. Pull all items back to car. Noniin. Sit vaan pistetään tota autoon tavarat. Onko toi auki? Drop. Ei voida droppaa. Ei voida droppaa. No, voidaan droppaa tohon. Voidaanko me nyt avata toi luukku? Open. Annaanko me nyt ne sinne? Me voitu avata samalla aikaa, kun meillä oli tavaraa käsissä. Noin. Tavarat paikoilleen. Se meni istumaan. Okei, pitää ensin tehdä noin. Se menee tommoseksi ja pick. Ja drop. Ja lamppu myöskin. Meidän lamppu oli tuolla. Sinne se lamppu. Pistetään. No, I can't sleep right now. No, en minä halunnutkaan, kun hold to close it. Painoin väärään nappulaan. Ja teltta myöskin. Noin. Otetaan kantoa, viedään omalle paikalleen tonne autoon. Myöskin teltta. Noin. Ja viimeisenä otetaan kamera. Okei. Voitko? Joo. Noin. Ja hypätään autoon. Ja lähdetään pois. Main questista saatiin aika hyvät massit. Mitä tehtiin kaikkea. Miittiä ei kokaattu. Ja inkamea tulee. Mä en ymmärrä minkä takia nää on income. Näitä pitäisi olla varmaan niin kuin menopuolta. 500 saatiin tästä.
Meillä on tonni rahaa. En tiedä mitä sillä rahalla pystyy tekemään, mutta semmonen oli tää. Ehkä pystytäänkö me ostamaan täältä niinku parempia välineitä? Voidaan ostaa grilliä ja kaikkea muuta. LED camping lightia ja otsalamppua ja parempia ruokia. Myöskin, että saatais paremmat niin kuin rahat, parempi auto voitais ostaa myöskin. Ja tosiaan kaksi eri mahdollisuutta on tässä pelata. Aika lailla samanlaiset, vähän se lokaatio muuttuu. Samat jutut pitää jokaisessa tehdä. Mä toivon, että tähän peliin tulee jossain kohtaa päivityksiä, vähän laajempaa aluetta, vähän, mutta pienen studion peliin. Mukava oli tätä kokeilla. Tuskin enempää, kun tämä yksi video tästä tehdään. Mutta joo, ainakaan peukkaa tykätkää, jos oli hyvä video teidän mielestä, niin nähdään ensi kerralla. Se on TCP taas täällä. Kiitti seurasta. Morjens!